Eli tänään mukas nopeutta treenaa Kreikan mestaruuden voittanut ja PAOKissa ammatikseen pelaava maalivahti Paula Myllyoja. Meillä on aika kiva nopeustreeni tulossa ja hänellä oli myös jotain toiveita, niin katsotaan, että mitäs tehdään. Moi! Moro! No niin, siellähän Paula onkin. Ciao. Terve, kiva moi! Kiva nähdä! No niin, pidä hyvä. Mites menee, Pau? Kiitos, menee oikein hyvin. Kiva olla Suomessa. Ja kevät oli vauhdikas ja nyt pienen pieni lomailun kaltainen tekee varmasti ihan hyvää. No niin. Missä sä oot muuten pelannut? Kerro vielä, kaikki ei välttämättä tiedä. Nyt ulkomailla? Ulkomailla mä oon pelannut Italiassa 2 kautta, Espanjassa 1 kauden ja nyt Kreikassa kausi. Se on mutta aika kova saldo, siihen kannattaa pyrkiä. Ja toivot tänään nopeustreeniä ja jotain vinkkejä sitten tämmöiseen aktivointiin vaikka pelivatkoon. Joo. Check this out. Tää kehonpainolla kuminauhalla muutamia aktivointeja, mitä se voisi tehdä, missä tulisi vähän sitä ulkoista tasapainohorjutusta, sitten tämmöisiä nopeita suorituksia, mitä maalivahti tarvisi. Ja sitten mennään tekemään pari voimaliikettä ja sitten tullaan tähän. Ja siis erittäin tosi hyvä juttu, että tehtiin yhdellä jalalla, koska suuri osa kuitenkin ponnistuksista sitten lopulta tulee yhdellä jalalla. Että aika harvoin maalivahti hyppää 2 jalalla. Siinä, jos sä haluat pelaamaan Italiaa, Kreikkaa, Espanjaa, siinä oli hyvä vinkki sullekin. Tämän voimailun jälkeen otetaan pitkä palautus ja sen jälkeen otetaan hyppyjä ja reaktioita tuuholla. Juomatauko, oisko? Yes. Ja silloin kun mä heitän, sit vasta lähdet tulee alas, niin sä joudut reagoida ja käyttää sitä nopeutta. Jos huomaatte, niin aurinko aika paistaa. Täällä on vähän nyt rennompi olla ja vähän kevempää vaatetta päällä itselläkin, takki pois. Mikä Paula sun mielestä on maalivahdille tärkeä nopeustreenissä? No ainakin se, että meillä liikkeet tulee muihinkin suuntiin kuin ylöspäin. Et niin. Pitää myös niin kuin pystyä liikkumaan nopeasti sivulle tai jopa tosi matalasti syöksyä. Niin silloin sitä voimaa pitää olla muihinkin suuntiin kuin suoraan ylöspäin. Et se on tärkeää. Joo, niin kuin yleensä klassi, että pari kyykkyä sitten hyppäät ja muutama kyykkyhypyn päälle. Ja. Tämä sit varmaan joskus olet itsekin harjoitellut, mutta on myös tärkeää. Tässä on niin kuin se avain, kun ollaan yksilöitä. Miten sä saat parhaan itsestäsi maalivahtina irti? Ja Paula on löytänyt itselle parhaat toimivat tavat. Ja mun mielestä se on todella arvokasta tietoa, mitä ei saa mistään tutkimuksesta, vaan se on sitä yksilöllistä tietoa, sitä mitä valmentaja pitää kunnioittaa. Ja jos me siitä halutaan vielä parantaa, niin me voidaan vähän muokkailla ja kokeilla hiljalleen eri asioita, mutta tämä oli niin kuin loistava esimerkki.